Sit ready. Attention. Hyvä Tuula! Hyvä! Liikkeelle. Ja Kiivainen aloittaa sillä tavalla 2 Anneli Leino, joka vetää todella hurjaa vauhtia. Se on ensimmäiset 100 metriä. Muu joukko tulee sitten ihan hyvällä rintamalla. Saadaan 3 Maria Vierskauppilaukin tässä kevyessä luokassa, missä 61,5 muista ainoana mitä saa olla. Ja samaa kevyttä luokkaa edustaa sitten Elisa Lautola tuolla. Jätteen vaan! Eikä hienosti menee. Hyvä Tuula! Ja näiden 2 naisen, eli Meeri Haakalaisen ja Tuula Kuusinen osalta käydään tiukka taistelu. 6 metriä on Tuula Kuusisen etuveeriin nähden tällä hetkellä, kun noudattuu 350 metriä. Tai 5 metriä ei. Kyllä siinä tasainen kamppailu tullaan vielä käynyt. Maria, hienot näyttää! Hyvä, hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä! Ja Anneli Veräleikolla ensimmäinen 500 metriä on jo takana. Hän tuo tätä joukkoa. Eli käy tässä nyt tämän lähden voitosta kamppailua. Hänellä on kuitenkin siinä mielessä kerjutivat etsivät muut 50-vuotiset naiset on uskaltanut viivalle tai kuvauksia. On kyllä sellaista, että siinä aina tehdä kuka tahansa töitä. Ja koko joukkue on sitten sen ekan 500 metriä ohi. Hyvä Tuula, jaksaa! Hyvä! Tilanne niin, että Meeri ja Tuulan keskinäinen ero on Hyvä Tuula! aivan Hyvä! eli nämä 2 naista tulevat ihan rinnakkain tällä hetkellä. Hyvä Tuula! Radalla 1 on tämän lähden osalta tällä hetkellä 2. 25 metriä on ero Anneliin, mutta hänen naiset kisaavat siis eri sarjassa vaikka tähän samaan lähtöön. Hyvä Tuula! Hyvä! Hyvin menee! Hyvä! Meeri ja Tuula, jotka käyvät siis tässä sen kilpailun, ovat aivan rinnakkain. Kyllä on tiukka taistelu näiden 2 naisen kesken. Puolimatka kun lähestyy. Hyvä Tuula! Tuula jaksaa hyvin, jaksaa! Tiukasti vaan! Hyvä! Hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä! Hyvä! Yli puoli matka jo! Hyvä! Hyvä Tuula! Tuula puristaa! Hyvin jaksat! Voimakkaan kaikkien
ykkösalalla on tämä lähde kakkosella ja sitten kolmanneksi Tuula Kuusinen on Hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä Tuula! Hyvä! Hyvin menee! Hyvä! Meeri Maakanaisen tiukka kappaalu tuossa välillä hän on sieltä siirtynyt johtoon. Nyt on kiinni, hän on hyvä joutunut. Hyvin jaksat vielä! Hyvin menee! Hyvä Tuula! Hyvä! Tosi hyvin! Kilpasittuaan Hyvä! pikkuhiljaa saavuttanut ja menossa nyt sitten ohi. Kun matkaa maaliin, 600 metriä. Hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä Tuula! Hyvä! Sit ala puristaa! 600 enää, hyvä! Hyvä! Jaksaa! Hyvä Tuula! Nyt menee! Tiukasti vaan! Lähtee! Hyvä! Potki! Hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä Tuula! Hyvä! Puristaa! Hyvä! Jaksaa! Tiukasti vaan! Hyvin menee! Hyvä! Hyvä! 400! Hyvä! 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 Tiukasti vaan! Hyvä Tuula! Nyt menee! Nyt hyvä! Hyvin jaksat! Hyvä! Hyvä jaksaa! Hyvä! Vielä loppukiri Tuula! Hyvä Tuula! Menee! Hienosti menee! Hyvä! Tiukasti vaan loppuun asti! Jaksaa! Ei yhtään! Hyvä! Anna mennä! Vaan! Nyt kaikki irti! Hyvä! Jaloilla töitä koko Hyvä! ajan! Hyvä! Hyvä Tuula! Ja nyt kaikki irti! Hyvä! Menee! Alle 200! Hyvä! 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 Menee loppuun! Hyvä! Hyvä Tuula! Hyvä! Vielä vaan! Jaksaa! Erittäin hyvä ottoaika. 7.37 huolennetys ja Elisa Aumala 8. Hyvä! Vielä vähän! Kaikki peliin! Tiputtaa tiukasti. Aivan ei 8.30 pääse, mutta lähtee. Vielä! 8.32. Hyvä Tuula! Hyvä! Vaan! Sarja voittaa. Hienoa! Itse asiassa se jäi 5 sekuntia Suomen ennätys, tämä Tuula Kuuskalainen. 8.32 on Suomen ennätys ja sitten Meeri